Kohtelun mediatilaisuutta lukemat tänään kotijoukkoille 2-1. Lukon päävalmentaja Tomi Lämsä, kommentit ottelusta, ole hyvä. Kiitos. Tietenkin ensin pitää onnitella päivän juhlittua sankaria Pekka Rautakalliota. Upea tilaisuus oli ja hyvin lämminhenkinen ja varmasti mies on sen ansainnut ja upea tilaisuus. Ja myös tietysti kotijoukkoille onnittelut 3 pisteestä, että en tiedä sitten oliko se tilaisuus vai mikä, mutta kyllä oli tosi sitkeä ja isolla sydämellä pelannut kotijoukkue tänään meitä vastassa, että kyllä S puolusti maali edustaa ja otti kuteja pois ja teki kauhean määrän työtä puolustuspelissä ja me ei ihan päästy tänään parhaaseen, että kyllä meillä se viimeinen 5 metriä niin oli liian pehmeätä ja kevyttä, että kotijoukko oli siinä vahvempia sitä myötä. Hyvän maalivahtipelin ohella niin ansaitsi varmasti tänään pisteet. Mun mielestä hieno, niin jääkiekon näkökulmasta hieno viikonloppu, että paljon ihmisiä halleissa ja tiiviitä, tiukkoja pelejä ja pelataan molemmat joukkueet niin isolla sydämellä, niin mun mielestä on parasta, mitä jääkiekolle voi olla. Jotenkin jäi sellainen fiilis, että ottelu toinen erä oli sellainen teidän etsikkoaika. Miten näet tämän? No ihan samanlailla, että kyllä meillä oli hyviä painostusjaksoja siinä, mutta niin kuin mä äsken sanoin, niin kyllä niissä hetkissä kuitenkin niin kotijoukkue löyti keinon sit suojella sitä maalia ja roikku sitkeästi siinä, että ei mitään tullut ilmaisiksi. Ja pieni tylyys, pieni viisaus meiltä jäi tänään puuttumaan ja siinä ei päästy sitten enempää maaleja tekemään. Että totta kai se harmittaa ja lopputulos harmittaa, mutta tämmöistä tämä välillä on. Lopputuloksen kannalta luonnollisesti todella iso maali Ässille siihen toiseen erään loppuun. Mitä siinä näkemyksesi mukaan tapahtui? Siinä on tietysti äärimmäisen taitava tulevaisuuden pelaaja Lenni Hämeenaho näytti sitä huippuosaamista. Että meillä oli 5 äijää siinä pelin alla ja tiivis viisikko ja hän luikerteli sinne sisään ja antoi hienon vapauttavan syötön. Ja sitten ammattimiehen viileydellä kiekko verkkoon, että eihän siinä sen enempää. Että tämä on jääkiekko ja virheitä tulee ja siellä varmasti kaikki parhaansa yrittää, mutta joskus tulee tuommoisia tilanteita ja aina on myös joskus nähtävä se vastustajan hyvyys. Että kyllä mä näen siinä, niin kuin sanoin, niin Lenni on erinomainen pelaaja ja hänen huippuosaaminen tuli siinä esiin. Tänään tosiaan, kun juhlittiin Pekka Rautakalliota ja nostettiin hänen pelinumeronsa tuonne kattoon, niin minkälaisen kädenjäljen hän on mielestäsi jättänyt suomalaisen jääkiekkoon? Mun mielestä se tuli tosi hienosti esiin. Niin kuin sanoin, että oli äärimmäisen upea ja lämminhenkinen tilaisuus, että musta kävi hyvin niissä videoklipeissä ja noissa puheissa esiin, että mitä hän on täällä Porissa, minkälainen jälki tänne on jäänyt ja koko suomalaiseen jääkiekkoon, niin onhan se ihan uskomatonta. Ja se, että nämä upeita hetkiä, koska myös nämä nuoremmat sukupolvet pääsee vähän kiinni siitä, mitä nämä entiset pelurit on tehnyt, että ihan upea juttu. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Jere Härkälä, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. Kiitos. No pitää kompata kollegaa, todella hieno tapahtuma. Roki ansaitsee kaiken tämän arvostuksen ja kunnioituksen. Ja sai vihdoin ja viimein paidan kattoon, niin todella hieno tapahtuma. Ja saatiin myös Roki tuonne koppiin käymään ennen peliä. Että varmaan toi meille semmoisen ekstra latauksen tuohon, että näki, että meillä ei ollut tänään yhtään pelaajaa, ketä ei ollut niin kuin satasella mukana ja Ouli Inni tuossa pelissä 60 minuuttia. Et se oli varmaan se voiton tae, että tänään pystyttiin lyömään niin kuin joka erässä kaikki likoo, että jos vertaa eiliseen peliin, niin meillä jäi vähän vajaaksi sitten se eka erän jälkeen, mutta tänäänkin oli toki vaikeat hetket, että toinen erä vähän paremmin selvittiin kuin eilen, mutta edelleen oli siinä ne vaikeat ajat ja kolmannessa pelattiin ihan hyvää johtoasemapeliä ja suurella sydämellä taisteltiin tuo loppu. Haluatko yhtään avata sitä, että mitä legenda Rautakallio joukkueelle kertoi ennen peliä? No ihan jotain pelijuttuja, vähän tsemppasia ja perus semmoinen lämminhenkinen tapahtuma myös se ja sellainen rento vierailu siellä, niin varmasti toi meille semmoisen pienen muutama sentti lisää jokaiselle pelaajalle, se näkyy kyllä tuossa ilmeessä. Eilen ja tänään samanlainen pelinkuva siinä, että tässä oli erittäin vahva ottelun ensimmäisessä erässä. Tänään sitten siitä tuli myöskin palkinto, miten iso asia se oli illan kulun kannalta. No totta kai se maali aina se antaa se energiaa ja tuo se lisäpuusti ja usko siihen, että nyt ollaan saatu molempiin peleihin saatiin eka erä hyvä startti. Se on aina sellaista taiteilua, että mihin se näissä lähtee näissä paikallispeleissä, mutta nyt onnistuttiin siinä.
todella iso ja todella tämmöinen klassinen pukukoppimaali siihen toiseen erään loppuun. No joo, hienoa. Lenni nyt saatiin pitkä sairastelun jälkeen tuohon takaisin ja hän tuo just tuollaista yksilötaitoa, että voi värkätä tuollaisia tilanteita, mistä sitten tänään ratkesi peliä. Hieno viimeistely toki myös Greipperiltä, että hienot suoritukset. Oot kuulunut myös Pekka Rautakallion valmennustiimiin, eli sikäli tietysti läheinen suhde ollut, niin miten kertoo vähän, minkälaisia tunteita koit itse tuossa seremonian aikana? No olihan se liikuttava hetki, että Pekka on upea ihminen ja persoona ja tavallaan sai työskennellä 2 vuotta ja otti nuoren valmentaja siihen vähän oppii ja antoi aika paljon vastuuta. Että siinä on varmaan niin kuin ne ensimmäiset askeleet itse otettu täällä liikasaralla tavallaan. Virra Peksikas eka vuosi ja sitten Rokikas 2 vuotta ja siitä jäi aika paljon puseroa. Kiitokset sitten media, olisiko kysymyksiä? Selvä, ei ole kysymyksiä tällä kertaa, joten päätetään tämä tilaisuus tähän. Kiitoksia päävalmentajille, Lukolle turvallista kotimatkaa, Ässille tsemppiä tiistaille, jolloin kohdataan täällä Mikkelin Jukurit. Kiitoksia. Kiitos.